No niin, tervetuloa Ankasan Patriotin pelihetkeen täällä. Ankasan Patriot pelaa Armsia ja taso on tosiaan 7, eli kaikista vaikein. Ensimmäisen maastustajana mekanika. Kyllä, tässä laitetaan kunnon mätkintä. Katsotaan, tulee oikein tää, vasen tää, vasen tää, oikein tää. Katsotaan, miten osutaan. Joo, minä tykkään pelata tällä mestarimuumilla ja mastermuumilla, koska se on semmoinen iso tankki, niin kuin minä itse. Minä on kovaa, mutta liikkuu hitaasti, niin tuossa on erittäin hauska. Sen täytyy kytää noita paikkoja, että pääsee osumaan. Että jos se lähtee russimaan tai ryntäämään, niin käy erittäin huonosti. Se on hyvä kyky, kun se pystyy hiilaa itsensä toi mestarimuumio, että kun panee blokin pohjaan, niin tulee koko ajan healthia lisää, 10, mitä se tekee, 10 kerralla. Niin se on erittäin hyvä. No niin, tuossa superia pistetään vähän kunnon rykäsyyn, Ja kommentaari on tuossa jälkiäänitetty, koska minä en pysty puhumaan pelatessa, kun mä pelaan, niin mä keskityn, että mun pääkin menee kierroon, että mä en jää ylikeskityn, y-keskityn niin sanotusti. Ja siinä on tykkää, katsotaan miten käy, pum, nyt osuu. Ja tosissaan tänään tuli Armsista päivitys voitto tuli, eikä se meillä, tää on muuten nopeasti leikattu, tuli suoraan toiseen erään. Niin tänään tuli Armsista päivitys 5.0, ja tuli uusi vastustaja, salainen pomo vastustaja, jos vetää kutosella tai seiskalla Grand Prix läpi, niin tulee toi semmonen akka, tulee semmonen vastustaja, se vetää tuonne akumatyylisen Street Fighter 2 turbotyylisen tykityksen, tiputtaa sen Max Brassin, tiputtaa sen se Armsin päätutkija, tiputtaa sen, ja sitten alkaa se pomo. Niin mulla kävi hyvä tuuri sinänsä, tai herra Armo itseasiassa Jeesukselle Kristukselle, että kato, kun mä eilen aloin pelaamaan, sitä päivitystä ei vielä tullut, niin tänään vaikka mä pelin seiskalla läpi, niin se on ei antanut sitä salapomoa, vaikka menin seiskalla läpi, ja mä sain vielä Max Brassista videon, katsotaan sitä vastaan, niitä alkuperäisestä. No niin, nyt toinen matsi voitettiin, nyt lähtee pyteen parkki. Poliisista tulee, mutta ei fobba. Mutta katsotaan, no niin, nyt tykitään, siinä tulee suora osuma päähän. Kyllä. Vikapomohan on se headlock, se ihme melusan näköinen monikätinen örkki. Se kuskätinen örkki, mutta se on joku riivaa niin sanotusti Max Plusin tai uuden akkapäätöksen nimeä, mä en muista. No uusi kenttäkin tulee 3 vuotta kättä. No niin, nyt on hirveätä iskoa vaihtoa. Tykitystä. Pam. Katsotaan miten, koira on hauska, että nuo olee kielä, onko se tekee vähän damikalle, se on ärsyttävä, kun meillä moneen kato keskittää, ei ärsyttää, mutta hauska sanotaan näin, tai niin kuin kutittaa, se ärsyttää, tökkii tavallaan, niin kuin, kyllä englanniksi sanotaan, tämä kuolema paperiviiloilla, oho, se veti mua turpaa, että tosiaan, että on se despai paper, kun se tekee pikkusen vahinkoa pikkuhiljaa, niin tämä lähtee, no niin, voitte mua vastaan, eka erää, mutta katsotaan mitä toisessa käy. Nämä on tosiaan leikattu sen mukaan, vaikka voitin tosiaan. Aikanaanhan mä olin vetänyt sitä, tai mä olen pelipelannut nyt yhteensä jotain yli 10 tuntia, koska tämä ei suoraan näytä, jos ei mene parantelun konsolin lapsilukkoon. Niin teillä vitsi ei näytä, että kauanko oot pelannut, mutta kun katsoo siitä suoraan, mutta mä katsoin sitä valikosta jotain 10 tuntia yli on pelannut. Eli mä eka venin tämän nelosella läpi, että mä pelannut nettipeliin, sitten mä tänään kokeilin 7, vaikka eilen, milloin... Se eilen kun mä kokeilin 7, nyt se on superi, niin ennen mä kokeilin 7, niin kyllä se pyyhki mulle ihan lattia suoraan, pesi, mun kanssa on päättänyt, että lattia on pesut, että se 7, 7 on tosi paha, tai harri, se on niin vaikea, kun tää peli menee, niin se pyyhki mulle hyvin lattia, mä rupesin harjoittelemaan, huomasin erilaisia taktiikoita, mutta nyt mä menen 7 tää läpi, että nettipelikin on tosi ollut kiva pelata, mutta taso on 8 nettipelissä, eli se menee 20, alun perin se maksimi oli, kun se 15, vai mikä se oli, nettipelitaso, nyt se menee 20. Oho, nyt on metin maan superina, mutta se torjuttu. Sanotaanko näin, että mestarimuumi on hyvä hahmo, että ei, top 2, kun netissä on japanilainen sivusto, tai japanilainen arvosin sivusto, missä näkee tuon maailmanrankkiin, top 200 pelaaja, se on suomalainenkin. Suomalainen, ainakin joku suomalainen, se, mutta en minä. Niin mun käsittääkseni, niin siinä on semmoinen juttu ainakin ollut. No niin, nyt osuu. Niin se on semmoinen juttu, että mestarimuumiltakin näkee sen rankkiin, top 200. No niin, tyrmäys tuli. Mutta mestarimuumi on ihan hyvä ahmoista isoista möröistä. Totta kai täytyy sanoa, että onhan se helpompaa pelata semmoisella nopealla kaverilla. Niin kuin tässä mikähän maailman rankingin ykkönen tällä hetkellä on on nyt mä otin hittiä on niitä Kid Cobra ollut ja Helikseä vaikka mitä. Ja on niin nopeita kaverita, jotka väistää hyviä muuta. Että mestarimuumiosta täytyy kytätä tavallaan tappelupelissä puhutaan niinku tier-systeemeistä. Eli periaatteessa niinku tietyt hahmot niinku ne on silleen niin kuin parempi kuin toista, niin on helpompi oppia tai pääsee pitemmälle korkeammalle toista. Mäistän mun mielestä paljon tämmöistä niin kärsimällistä opettelua, että kun se on hidas semmoinen möykky, että väistöt kaikki on niin hitaita. Nyt on kovaa pelaa, niin kuin kytätä, tiiätsä. Joku menee sen väistää. Mutta se on erittäin antoisa, kun mä olen se mestari mun pelata, kun se pääsee osumaan, niin tekee hirveetä damakea. Se superikin voi tekee yli 400 niin kuin se russi, kun se on kunnolla.
hyvä. No niin, nyt katsotaan miten tämä pum ja se tippuu siitä. Mistä se tippuu muuten? No niin, nyt kolmas matsi lähtee, Ninjara. Tää meni muistaakseni ykkösellä, joo. Tämä, toi ääreinen koira polistaa jo useampaan yritykseen. Että meni se eka se robotti mekanika, mikä sen nimi oli, ja meni tota ykkösellä. Tää on hauska tämmönen, tää on hauska, tämä on targettien mätkintä, tää on ihan kiva, tota. Ei se mitään, ei se mitään. Joo. Mut mä kannan sanoa, että sitä peli alkaa pelaa, niin kannattaa ihan suosista ottaa level ykkösellä. Ja sit mennä siitä ylöspäin, vaikka level 1, level 4, level 7, niin se enääkään. Kyllä se on niinku, kyllä niinku, 7 on tosi paha tekoäly. Tekoälyssä on se hyvä puoli, kato, kun se ei ole ihminen. Niin sitten, että millä se tekoäly sitten tietää, että lukeeko se esimerkiksi pelaajan näppäimen, kun jokaisen tappelupelissä sanotaan, että tiedetäänkin, että se lukee, tota, mitä pelaaja painaa näppäimiä, ja siitä kerkii reagoimaan. Niin tota, mä en tiedä, lukeeko tämän pelin näppäimiä, vai mistä tämä reagoi sitten, tai vai miten tämä toimii, mutta mä en sitten lukee, niin se on tekoäly, se vahvuuksena, se on ihan mieletön reaktioaika. Ja reagoi nopeasti ja pistää, mutta tekoäly heikkous on tietysti, että eihän se pysty semmoisia monimutkaisia strategioita kuin ihminen. No niin, nyt voitto, näin nyt tulee Pelle vastaan. Lollapoppi. No niin. Kyllä tämän karkki ei ole namu sitä, vaan namu nainen. Aika huolestuttava. Nythän näitä klooneja on ollut monessakin yhteyksissä, surullisessa yhteyksessä. No niin, tämä ottaa osumaan. Tämä veivaa. Tota, ja sieltä on tuo hittiä. No mukavaa kommentoida sellaista. Tota. No niin. Mulla on tämmönen taktiikka. Mä oon muuta vähän taktiikkaa, kun kehittyy näillä strategiaa. Tässä on vielä tämmöistä survontaa, mutta sitten mä alkaa hyödyntää muumion hiilauskykyä, alkaa huomaamaan sitä myöhemmin. Että kannattaa niinku rauhallisemmin ottaa. No niin se 410, niinku rauhallisemmin ottaa muumia. Kytätä etsiä sitä paikkaa. Ja kun muumio on se, että se hiilaa koko ajan. Periaatteessa, kun sä pidät vaan sitä hiiliä, eikä tuu heitetyksi ja lyöt takaisin, niin sä antat koko ajan healttia, kato elämää. No niin, energiaa. Tyrmäys, niin se on niinku hyvä niinku kytä, niinku tappelupelissä sanoo, että ne on niinku turtling kuin englanniksi, niin tosissaan, että jos et suojaa, ottaa vastustaa, tekee virhettä ja muuta, ja suojaa tosissaan, ja sitten kun johossa on päässyt, niin pitää sitä johtoa, kato, ai nyt tulee pahasti hitti, kyllä, mulla on vähän peli semmonen, että mulla vaihtelee hirveästi, joskus mä pelaan ihan sikahuoneesta, joskus hyvin, tietysti ihmisen normaalikin, että suositus on vaihtelee, mutta vaihtelee erityisesti, joskus menee ihan sikahuoneesta, joskus ihan sikahyvin. Mitä enempää puolustelematta tai kunnioa selittämättä, että mullahan menee niskana kierron, kun mä pelaan, niin mä en hirveän kauan pysty pelata, joku tunnin kun yli pelaa, niin ai, tekee kyllä damakea, että pää menee ihan kierron, kun pelaa, joskus webbikanteella videoita. Ennen mä muistan pysty, joskus nuoren pelaan pääsin 13 tuntiakin putkeen, kun oli terve, mutta hän nykyään ei pysty millään, että joku tuntikin alkaa tuntua aika pahalta. Ja jälkikäteen kipeäksi, ei pääkierros kuulu olla. Mutta se on ihan hauska pelata tota. Arksissa on hyvä peli, että mä olen 5-50-10-Y, että hyvä tappelupeli, että Arksissa on hyvä, kun, no niin, nyt suolasta hyvin menee hittiin sisälle. Niin Arksissa on hyvä, tota, kun on semmoinen peli, että se on niin yksinkertaiset kontrollit. Että se on niinku törkeä, niin se on niinku syvä peli. Mä tykkään semmoisesta pelissä, että yksinkertaiset kontrollit tappelupelissä ja 3 minuuttia, jossa plussat voi liikkuu vapaasti. Että meillä sekin, että nyrkkejä voi niinku ohjata, tietsä, ohjata niinku sen jälkeen, kun on tota lyöty niin sitä liikerataa, niin se on tosi hyvä. Mikä niin ohjaamisessa tosi paljon. Kaartaa, kun äärään. Oho, nyt mä äärästä. Kaartaminen on tosi kivaa. Osunko mä, mitenkäs tässä kävi? Osunko mä, hävinkö mä? Oh, nyt tuli turbaa. Turbiin. Aika lähellä meni eläkeä. No, metri saa rannastakin, siihenkin voi hukkua. Niin katsotaan, miten menee. Tykitys jatkuu tuossa. Huhhuh, kovaa rykimistä. Tykitystä, kyllä lähtee tuossa. Katsotaan vielä tätä äänitysvammaisten nauhoita. Kyllä sitten, kun se olisi huuto, jos se äänitys toimisi, kyllä. Että olisi niin kauhean huuto, ja päälle entäs virallisesti irti. Tota. No niin, ja sillä perillä osoittiin. No niin, äänityskin toimii, niin se on hyvä. Tota, niin. Joo, tuossa on tuolla energiajuoma, mutta ei mikään ES. Ehkä ne pitäisi sanoa, että se on parempi palautusjuoma, koska energiajuomasta ei saa muuta kuin sydänkohtauksen. Mä olen sitä kuollutkin, niin suosittelen niiden vetämistä. Enkä vedäkään niitä. Palautusjuoma mieluummin. Toisena, ei se kielletty Raamatussa, vähän niistäkin juo energiaa, mä nautin, jos haluat, ei se syntiinkään, mutta ne on epäterveellisiä. No niin, ne on kyllä Suomessa kielletty, mutta EU-pakotti sallimaan. Kyllä mä oon kyllä rämplimään, mä puhun ihan mitä sattuu, mutta se on hyvä. No niin, nyt on superivaihtaja, ihanaa herkkua, damake. Jos muuten joku haluaa tietää, mikä on mun suosikki kenttä, niin mä oonkin sanonut, oho, pommi rähti, no niin, lounne pommi. Ja se on taso 5. Jos joku haluaa tietää, mikä tää on Springman, tästä on se supermuoto, se Springeton robotti. Tää oli haastava, tätä taisi tahota kyllä. Joo, kaartavat. Mun suosikkikenttä on varmaan joku, olisiko se tota se Scrapyard vai mikä se on, semmonen romuttamo. Se on tosi hyvä kenttä. Ja Inhokki-kenttä on tota semmonen tota
Mä tykkään isoista kentistä, mistä voi hyvin liikkua, ihan kiva, hyvin. Mutta semmonen inhokkikenttä on varmaan semmonen, missä inhokkikenttä on jo se Macpressin se rinki, missä tippuu sinne ringin ulkopuolelle, ja on vaikeasti hypätä, kun vastustaja painaa. Muumi on kato hidas, on vaikea päästä sinne rinkin, niin se on inhokki. Nyt toi Superman sen on blokattu. Tässä on muuten Arsissa hyvä, että tässä on niinku realismi, että nyt osuuko superi, osu, herkullista. Niin Arsissa on hyvä, että tässä on tosi systeemi, että aina kannattaa muistaa, kun mä näin vakio käsinä, mitä näin oli, jonkin näin megatonni vai mikä tää, hei kun mikä tämä oli. Niin nämä on niinku painavat sitten kun lataa to, eli joko väistää painaa yyn pohjaa, tai sitten hyppää, tai sitten suojaa, niin se on ladattu, niin ja toi vielä raskaammat. Ne lyö niinku läpi, jos kevyt objekti ja painava objekti törmää, niin nyt tuli heitosta, niin liikemäärähän sinä voittaa, että se jatkaa hidastettuna eteenpäin toi painava objekti, se menee niinku läpi siitä kevyestä. Mukava lyö risteet. Vastustan kädethän voi retkeisesti rikkoa, kun osuu niihin. No niin, suojataan ja blokataan. Ja tässä on nyt tällä kertaa kyttäystyyli, on uusi Unkelsan peitos Shin luo, jossa on pitää Unkelsan patti, tai mitä se sanoisi tätä. Eli todellinen kyttäystyyli alkaa. Onko nyt turpaa jo tätä tulla? Ei, jo nyt menee läpi. No niin, ja siinä tippui Superilla menetti. Okei, ja toinen erä tässä. Mä oon leikannut tämän nopeasti, että te kiduttaa itsensä tuonne väliaikapatkeen. Tässä on mä käytän sitä vakioarmsia jos mä oon keräillyt kyllä vähän niitä muitakin, mutta mä tykkään sitä vakiopainetta. Sitten kerätä, jos ollaan kaikki kokeilla ja kerätä, tai nyt kaikki jaksa kokeilla, jos katsotaan muuta netistä, mikä olisi hyvä semmoinen strategiikka. Mä tykkään näitä vakioarmsia, kun mä voin, ja mestari mun mielestä erikoistu siihen, niin sitä tulee käytetty aina, erittäin hauska, Oot siinä oikein ruoskimaan tommosille. No niin, hyvin osuu, kyllä tiputtaa. Kyllä päähän suoraan, headshot. Tää on hyvä, kun lataa, niin sitä tekee vielä enemmän. Jos se on 110 normaalisti, niin jos on vase oikea vase, jos on muun mieltä kahden kompo, niin se on 220, jos on ladattu, niin se on 130, niin on 260 damakea. Maistan mun heikko on 200, niin se on hyvä. Nyt tuli tyrmätyks, se jatkuu taas, aina round. Kyllä, oi, siinä tuli hyvä roikku, kato, roikku. Kuten huomaatte, niin juttu luistaa mulle. Kyllä, on muuten vähän tullut lääkitystäkin, niin juttu luistaa entistä paremminkin, pikkuhiljaa. Joo, mutta tässä on torttilääkitystä siis, tai keskiluston kehityshäiriölääkitystä. On nyt tuossa ladatusta, onko se 130 tekee? Katsotaan, 10. Vai mitä se teki? Onko 130, tässä katsoa tarkasti, että onko 130, 150, onko 130 se on varmaan? Enkä mä niin väärin muista. Ja 130, joo. Nyt on superipala oikein. Mitä kytätä. Jo kompuli just, että on nopea ovella, mutta onneksi se keksi sellaisia ratekijoita kuin ihminen. Se on niin kuin ennustettavissa se komppu paremmin kuin ihminen. Mutta reaktio on totta kai kompulhan sellainen, että kellään ihmisellä on sellaista reaktioaikaa. Voi olla. Mutta 190. Tietokone. Nyt on tämä ristiinlyöntitilanne. Kun on survontaa. Ja nyrkkäystä ne varataan ristiinlyöntitilanne, jos niistä tulee päästä tyrmätyksi. Jos on sitten kompulle kävikin. 30 meni läpi siitä mun mielestä. Ja maksinumero 6. Oi, tämä oli tuskaa, voi, että tää Twintel oli tuskaa tää. No niin, tää pallopeli on semmoista tuskaa, että voi hyvänen aika, tietsä. Tää on niinku, mun mielestä tää niinku tää pallopeli, tää lentopallo, miksi tää olisi kutsuiskaan lentopallo, pommipallo, niin tää oli mun mielestä vaikeampi kuin vikapomo Headlock Level 7. Tää oli niin tuskasta, että se kun päävääntökierro ja pallo oli vaikea osua, ja niin, tää oli mun mielestä kaikista tuskallinen, niin semmoinen ärsyttävi. Vikapomo on oikeastaan ihan hauska, mutta tää oli tosi ärsyttävä, suututti ja ahdistava tämä. Ja sai yrittää ihan sikana. Lopulta sitten meni läpi. Mutta minipelit on toki hyvin, jos niitä tykkää, niin mitään nauttikaa, vaan niin palatkaa niitä. Ne on hauska, jos niitä tykkää. Monesti minipeli voi olla parempi kuin itse pelikin, riippuu pelistä että on hauskaa tossa, että Niin Arkissa on jo hyvä peli, Mika Minikka, koska tässä on niinku yksinkertaiset näppäimet, jos on monimutkaista siinä meni tommonen spike-tyylinen. Mitä vetäisi, niin Arksa on helpot näppäin, mutta helpot näppäin, että joo, kolmantekin. No nyt on nyt aikaosuma. Tydydy, se tippui justien rajalle. Pum, ja voitto tuli time. Matsi 7, Min, Rayman Bomber. Joo. Tältäkin tuli aika hyvin turpaa, mutta olisiko tässä on lopullisesti hieman sitä suojaamistaktiikkaa, joo. Onko tässä tuliko taas ihan sikana turpaa jossain? Mä olen leikannut tosissaan, että no niin, siinä osui hyvin roikko. Komppu on kyllä hyvä väistä. Olisi kiva nähdä, mikä se on ihan kuin maailman huippu 20-vuotiaan pelaaja, miten se vetäisi komppua vastaan.
Mä näen kyllä niin kuin, tota, netissä, kun joku pelaa kompu vastaan, tietysti, niin on jo kovat pelaajat. Level 7, mitä ne ihan maailman huiput, että se topkaa 20 ukot, ne on noin tässä, mitä minkälaista tykitys. Mä oon katsoin joskus striimeistä, kun ja Twitchistä on jälkeen, kun level 20 pelaa, että kyllä on nopeita, kyllä on nopeita. Se, kun mä oon hankkiin ykkönen, kyllä se oli nopeaa ja huhu, tarkkaan, mutta on hurjan näköistä, on nyt tällä turbi. Eikö, on tässä käykö hyvin, mä muistankin, että koska täällä mä ajattelin tämmönen timeoutti. Mä hävin just ja just. Tää hävin ihan reilusti, mutta timeoutti. Mulla on nyt aika se imppaaminen. Imppaa, imppaa, mutta älä imppaa liimaa. Liimahaistelu ei kannata. Älkää haistelko pojat liimaa. Ei kannata. Raamattokin sanoo, tuota, että tulkaa maistakaa, että Herra on hyvä, niin meillä on kannattaa maistaa hengellisiä asioita. Kyllä. No niin, on kunnon roikku, kunnon roikku. Kyllä, kyllä. Se on mahtava kunnon osuma. Ai, nyt blokki, blokki, blokki. Hyvin kyllä uskomatonta kesti näin pitkään, tämä vasta kyllä superi. Mutta Raamattokin sanoo, että usko Herran Jeesuksen Kristuksen, niin pelastuu. Jokainen, joka huutaa Herran nimeä, niin pelastuu. Ja jos olet välttää helvetin, pyytää Herran Jeesusta Kristusta pelastamaan, sen perusteella, kun kuoli ristillä, kuoli ja haudattiin, niin olisi kolmantena päivänä kuollista kirjoitusten mukaan. Ja antaa ikuisen, kun pyytää ei kasteesta, ei ehtoollista, ei työstä, vaan se ainoa lahjana pelastuksen. Ja Taimo otti. No niin, se voitti aina pyytää vaan, se on lahja. Eikä sitä menettäjäkään saavuttaa. Ja jos on Jumalaa, me. Kyllä. Se on peli. Oh, nyt meni läpi. Aina jos lyö, niin heitto tulee todettu. Niin lyönti, kun systeemi on semmoinen, että heitto voittaa blokki, blokki voittaa lyönnit, paitsi jos suojaus murtuu. Ja sitten tota, toi lyönti voittaa niin kuin heito, systeemimekaniikka. Muumi on hyvä suojata, muumi on kilpi kestää tosi hyvin. Nämä vakiokädet, nämä megatoma, mitä nämä on, niin kestää hyvin. Ihan helposti rikki. Suojaa. Tässä liikaa kannattaa soita, kannattaa olla mielestäni noin vasta. Nyt mulla meni rikki. Sitten sattu. Tästä tatti eteenpäin, kun vyörähtää, niin pääsee tämän vastapalloon. Kunnon kombo, kunnon kombo, kunnon kombo. Huhhuh. No, kiitos, kun teette näinkin kauan katsoa. Tämä on mukava jutella tämän tässä. Ja nyt vähän impata. Ja taas on niin päähän tätä. Ja pum pum, mutta pum. On kyllä ihan legendaarista. Kompu vastaan kyllä tosi kiva pelata, että mitä mä oon pelannut tätä peliä, niin ranket matcheja sitten tää kompu vastaan tässä nyt meni, niin ranket on sitten, mä oon saanut aika semmonen 8 tuota, että mä sanonkin aina. Oho, ajattelin, että taidokki vähän kehittyy, kun pelaa kompu vastaan, niin se on hauska. Kun tässä menee huomattavasti paremmin, kun sinä, kun aloitti sinä level 7 Grand Prix, niin tänään enemmän tuossa venin, että jonkun yli parin, oli varmaan alle 3 tunnin homma täällä, kun mä venin tän level 7. No niin, nyt tippuu, tippuu, aika loppu. Ja no niin, ja ajalla. Ja se vielä heitti, mutta vaikka aika loppu. Final round. Oh, te olette tekee 5 tekeillä hankkeen. 155, kun vakiohan on 150. Hei, tässä on vakio. Mestari mun tekee 200. Toi on toi megawatti, vai mikä toi sähköistetty. Vähän samanlainen kuin mun toi pallo, mutta hitaampi on vaan tekee sähköinen vakio. No niin, ja siitä tulee kunnon roikku, kunnon tykitystä. Pallo lähtee, tuota puntsi, pommin, tuota, oho. Pommin tekee muista 200. Tää on kyllä hyvä peli, että jos joku haluaa vitsiksi lytätä mut kaveriksi, siitä vaan ei se maailman kanssa. Se on mukavaa, jos lytätä kaveriksi, mun muistetaan, niin. Ja joku oli lisännyt, niin kiitos sille. On tuolla käsivahingot, niin minä katsotaan, miten käy. Ja suojaustuojassa, no niin. Vai että mä en tiedä, mikä tää Aarksin nimi on toi, joka sylkee tota lohikäärmeen näköinen, sylkee tuota tulta, ja se mulle suuria vaikeuksia, kun se eka käytti, että miten mä tosta pääsen niinku yli, tietsä. Mä keksin suojaustaktiikassa, oli niinku se, että voi hyvänä aikaa, siis mä olin, että oho, nyt on hapokasta. Ja kola oli kuule 10 kertaa limmu tullut vastaan tuossa, nyt oli niin hapokasta tuota, kun se, miten sitä pääsee läpi. Kyllä senkin pystyy niinku lyömään hajalle, mutta se niinku tulee suorassa linjassa tää tarkkana. No niin, tää on kyllä Aarksissa on vähän tämmönen strateginen tappelupeli, että tietysti yleensä tappelupelit on totta kai strategisia, mutta on mukava, kun tässä voi niinku kiertää kaarella ja miettiä, mitä taktiikka, monella taktiikalla voi pärjätä, tietsä, ettei ole vaan yhtä oikeaa asiaa toteuttaa asia. Hyvä, tappelupelit on hauska. Tappelupelit on vähän niinku liikkuva sakki, sinne mietitään siirtoja, vedetään ja näin sellaista strategia. No niin, ja tyrmäys tuli, ja bum, tsa, bum. Mutta ei Marko Bystomi. Nyt tulee tämä edellisessä päivä, milloin päivässä on tämä Misanko? 28. Tämä meni ykkösellä läpi. Joo. Taidot keittiö on tässä, kun tämä pelaa, niin on mukava. En kyllä väitä ole maailman parasen lähellekään, mutta hauskaa on pelata silti, että erittäin mukavaa tässä pelissä. No, erittäin hauskaa kyllä. Pumtsi, pumtsi, pum. Heittoa tota.
No niin, se heitti mut. Heittohan on erittäin vaikea saada seiskatasolla niinku läpi. Sanotaanko näin. Siis niinku ihmispalan komppu. Mä en tiedä turhaa liian monta kertaa tota heitto, se oli hölmöä, mutta tota... Tuli myrkytetyksi. Tota hyvin väistä osu siinä jotenkin. Ne on ihan oikein ne huippupelät, että kun katsoo, kun ne pelaa, niin ihan hyppiä, pomppia, vetää sellaista dotkeet, huhhuh, väistöt, huhhuh, on kyllä koneita. Kannattaa katsoa joskus niitä, no hyviä videoita. No, se mikä pelitalo olisi hävinnyt, se kommentaarissa voittaa. Ainakin suomessa. Kyllä. Mutta tuota... No niin. Joo. No, yksi peli mulla on tällä hetkellä arvossa, kun mä ostin muutama jokunen viikko sitten. Eikö siis yksi peli vitsillä tai ostin tää arvossa. No niin, on myrkkyä viskata, myrkkyä viskata. Mä voitan tää erää, vaikka näyttääkin huonolta. No niin, nyt osu, nyt osu, nyt osu. Ja tässä tää rynnäystaktiikka, tuota pikkuhiljaa. Mä otan, että mä suojan sit heti päälle. Heti päälle. Sen oottaa tässä vähän tarkemmin, mutta no onneksi osu. Sellainen on mennyt. Kyllä kaikki asiat on, tätä on rikkaasti nautittu, Kristus on antanut, mä nauttii elämästä, se on hyvä pelikki, on hyvä harrastus. No niin, pum! Siinä voitettiin ajalla. Aikavoitto on ihan semmonen oikein tyrmäys, mutta kaikki on sallittu tässä pelissä. Kaikki tietysti rakenna. Eli ei kannata vetää amfetamiinit, että pelaisi paremmin, että reaktiokone olisi niin joku käyttänyt ADHD-lääkkeitä, doping-aineena tuolla pelaamisen maailmanmestaruuskisossa, niin sitä ei kannata tehdä. Dopingia ei kannata vetää. Vaikka kristit ei pelastaa, voi menettää ja mitään. Tällä ei helvettiä voi joutua kristittä, mutta elämässä ei kannata tuhoa amfetamiinia. Näinhän se on missään nimessä. Huh, tämä mulle piristeenä. No niin, kun on juta, kun on, hän, oi, melkein. Se hyppäsi justiin, kato tosta täysyöstä. No niin, myrkkyä, myrkkyä, myrkkyä. Se on hyvä, että Arsin tekee, että se jatkaa tämän pelin tukemista. Tämä on monta updatea, niin se on ollut mahtava tosissaan, tota, että ja kunnon superi. Updateen on tullut monia uusia aamuja, että niinku tukee tätä. Onhan tää myynyt jotain reilusti yli miljoonan tää peli. Mitähän tää on myynyt? Veikkaisit puolitoista miljoonaa, mitä en oo tarkistanut hetkeen. Veikkaisin. Siinä. Eli miljoona on 200-300. Mitä se oli viimeis, kun katsoin? Ja sitten siinä on monta kuukautta nykytilanteeseen. Niin veikkaisit puolitoista miljoonaa, mitä jos katsoo. Huhhuh. Kunnon rusikointia. On kyllä hyvä. Kun on liikkumista ja väistöä. Mukava peli kyllä. No, kun se... Ja, no niin, tyrmästä. Olisi hyvä, kun justiin tämä sijoittu niin neloseen. Eli kun nyt on ribonkin. Justiin kun tämä vitonen tuli tässä niin kuin... Nyt on niin kuin tämä väliin hienosti. Päivitysten väliin. Oh, nyt se antaa mun turbiini. Suojasta, suojasta. Tuossa näkee tuo kompun väistö, tai tuossa voi hyvänä. Se on kyllä hyvä väistö. Se on hyvä väistä. Ja se reaktioaika, mikä kompulla on. Kompu plus on reaktioaika. Ja tota, niin kuin se tarkkuus ja semmoinen, tiedätkö, niin kuin arm, ei väsy, niin kuin ihminen. Ja tota, ei panna väärää näppäintä. Heikkaan se strategia, tota, että kompu voi ajatella niin kuin ihminen. Se itsestä tiedostaa. No niin. Ai ja siinä tulee heittoa, heittoa, heittoa. Mitähän tässä käy, mä en muista tässä. Oh, nyt toi tuplausuma. Päävoimaa. Nyt käsi meni rikki. No niin. Hyvä. Komppu on hyvä, kun joskus houkutelet, että se onkin ansa. Että se houkuttelee sitä, niin kuin superiomaan houkuttelee sitä. No, hyvä. Huhhuh. Ribbon girl. Suosikki vastukseni varmaan pelissä on se vika, tota se... Niin mitä kivoin pelata vastaan se headlock. Se on, kun on aastaa hyvää musiikkia kaikkea. Tämä on hyvä, että sillä ei pysty pelaamaan niin nettipelissä eikä missään, koska sehän on ihan ylivoimainen. No niin. Tai pystytään sillä pelaamaan, tota, anteeksi tätä. No nyt tuli vinnissä. Pystytään sillä pelaamaan tietoisessa nettimoodissa ja yksipelimoodissakin. Sillä niin jotenkin pystyy pelaamaan. Yksi on jonkin niin se, niin kuin, se taistelun sitä vastaan, että pystyy pelaamaan, mutta on niin kuin, ei pysty niin rankkeerissa tai pelaamaan. Että, yks pääs niinku reilu kamppailu yks mä tai yks headlock, niin se olisi ihan kauhean vaikeeta. Pystyn jossain monissa kyllä pelaa sitä. Nyt on taas hittiä ja... Onks mä heitetykin äsken tota... Noni. Komestaa kyllä hirveet. Tää vetää mun tätä on perfektia mun sillä. Mä tää ihan suoraan mua käkättimä. Mulla menee onnistu ja kompu menee hyvin. Kompu vetää kunnon tykitys. Tyyly perfektia aika hyvin. Flawless victory. Mä tykkään. Noni. Tää on katsoa tosissaan. Suojataan, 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 suojataan. Noni.
No, mestari muun mielestä tykittää tuonne. Oho. Tässä tekoäly on mun mielestä hyvin tässä pelissä tehty tosissaan, että se niinku se vastaa niinku tosi hyvää ihmispelaajaa mun mielestä tosissaan, että niinku älyttömän hyvä, tai niinku parempi kuin ihminen tietyllä lailla, niin kuin mä oon selittänyt tosissaan, että se on tosi hyvä. Niinku seiskalta. Kyllä. Se vastaa vähän harjoitella hyvin. Mä muistan joskus, mä en tiedä miten nykyään kävis, kun en oo kokeillut, mutta tosissaan niin muistan Mortal Kombat 2, se Very Hardin tekoäly, niin se oli ihan hullu lapsi, en tiedä, kun sitä vastaan otti, niin muutama matsin päin. No niin Grand Final nyt, tämä Max Brassi. Ja mä tuli komistaa hieno vastustaja. No niin. Tääkin liikkuu hyvin. Mun mielestä on hienoa, kun kaksi mörsäriä ottaa toisensa vastaan. Ja Max Brassi ja Master Woman, niin se on hienon näköistä. Strategista ajattelua ja isojen pommien vaihteluja. Hauskan näköistä. Siinä on meiltä monta ristilöintitilannetta. Hyvää hakkaamista. No niin, sai vähän hipästyä superillakin. Mä oon, että superkrokista oikeasti on russi, mutta veressä se yleensä, kun se on superiksi, on superliikkeellä. Tai hyperillä, mikä ne on. Missä on hyperi, super, mutta superiksi. No niin, ja pum, minä meni läpi. Mä eikö sanoa, että on itseä pumppaa, ja se pumppaa itseä tämmöinen supermuoto, itse, kun HP lasket ja matala, tai sitten painaa tätä, niin sanottu, mikä tää on tää. Se on latausta, niin kuin lihoa, tai kasvaa, niin kuin sitten toi yrityskykyä. Ja siinä kirvetä iskojen vaihto, kato, suoja. Näkin joku painava käsi tota. Tai siis kyllä niin menee, mun käsi menee läpi, mutta kumminkin niin on sekin painava käsi. Tää on vähän damage, kun se on tässä superlailla tuossa muodossa. Lataa. Niin mestari muun mielestä jostain kieltänyt, että maltti on valtti. Se meni hyvin toi heitto, niin se meni ohi. Mestari ei nyt, että se beittas mut hyvin, houkutti tohon. Mestari muun mielestä, maltti on valtti, että se pitää olla rauhallinen. Nyt meni hyvin läpi, nyt meni just oikea se aika. Me pelastetaan peli. Justiin tulee voitto taimilla. Täällä rauhallisesti ottaa, että on todella rauhallisesti. Eikä saa hätäillä. Kun mestari voi lähteä juoksemaan kilpaan, kun on joku nopea ukko, niin sehän pyörii rinkulaan ja heittää joka suuntaan ja viskaa joka suuntaan. Ei ne pysty oikein mitään tekemään. Rauhallisesti ottaa. Kytätä niitä paikkoja. Toki aina kannattaa lyö, kun voit, saa toi mittari ja muuta, mutta se on kyttäyshahmo, niin kuin iso möykkyukko. Tää. No niin, toi tulinyrkki ja suojastavasta. Tuossa on toi palautusamapullo. Vihreätä mömmöä. Hiilausta. No tässä on täydellä. Oi, nyt on superi. Mut meni vähän ohi, niin tuli ihan maksimina vaikee. Miks mä heittää, niin tuli turbiini. No niin. Hyvää hiilausta. No niin, molemmat lataa tota. Jos te jotain suosituksia, mitä käsiä mun pelityyliä kannattais käyttää, niin antakaa toki suosituksia. Mielenkiin sitä kuulee. Jos tykkäät jotain hyvää mun pelaamisessa, on, onpa ne vähän sanomista jotain hyvää mun vahvuuksia tai jotain muuta, pistäkää toki kommentti, jos keksitte jotain että mun pelaamisesta. Ja erityisen hyvää tässä on, että mun mielestä omassa pelityössä niin hyvää tommonen ajattelu, missä sanois, että ei ryntää nykyään, tai rauhallisesti. Lyö vastaan, ja semmonen. No niin, ja sillä saa hakkaamaan. No niin. Max vasta kyllä tää on kunnon taistelu. Ja tää on mua superilla. Ai. Ilkentä vahinko. Hyvin hakannut mut kyllä. Ja se tyrmäs. Pudum. Max vasta on kyllä vastustaja. Tosi jolloin kun pääsin Max vasta vastaan, vaikka tää on seiskalla tänään. Updeitti kyllä, kun se eilen tuli se se. Ja tää tuli update. Ja mä sanoinkin se, no niin, nyt on superilla. Ja kato, eilinen peli oli vielä vanhalla, niin se otti sen vanhan vastustajan mukaan, että se ei niinku updateu sitä tähän. Max Brassi. Jos mä en ole koskaan ottaa Max Brassia, josta on seiskalla. Tätä päivää. No niin, nyt osui hyvin. Hyvin osui, ja superit on osunut. Nomi. Ihan järjetön heitto mulle. No toi Vasa, Galaplamer, mikä toi. Se on tosi raskas, kun ne törmää yhteensä, niin pysähtyy aika hyvin. Oho, hittiä. Nyt superi vilkkuu maspassa sanaa, miten käy tossa noin. Ja kunnon tykitystä.
Kun on iskänvaihto. Ai ai, nyt sattu pahasti, pahasti, pahasti. Nyt tuossa on kakkosena, no niin hyvä. Tuossa on hyvä tuollainen pieni stunni, kun osut kerran nyrkillä, mutta toisenkin kerran välillä monestikin. Ei se. No, nyt pääsee sitä käsien välistä. Pala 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 pala. Mike Tyson kompo. No niin, nyt teki hyvää. Kyllä. Kauhea iskutykitys. Tai kyllä tämä Josh Foreman tämä muumio, mutta Mike Tyson kohtaus, kun maailman kovimmat lyönnit ja tota, muumio, että pelin kovimmat lyönnit tällä muumiolla ja tota ja tota ja mun mielestä on pelin kovimmat lyönnit. Ja sitten tota ja oh, mutta hitaasti menee. No nyt siinä tuli tyrmä, Max Rossi on kukistettu. Ja nyt tuli headlocki. No niin, headlocki. Kun on tämmönen medusa hirviö, mikä tää on. Kun on vasta. No, tää on kyllä, tää on paha. Tää vastaan, tää on hyvä vikapoma. Tässä on muuten hyvä, Fist of North Star, jos tiedät, semmonen anime manga sana, niin siitä on otettu, Hannet Cracked Fist, hot, mikä se on, mä se japaniksi on, mutta se on niinku, että se on hirveän nopeella hermopisteellä porukalla jähtää Fist of North Star, se on siitä se ääneffekti monin peli otettu, niinku semmonen tyylinen, niinku se rynkytysääni. Kyllä tää hakkaa hullon tähän, kun huomaat, että se vetää, se toki antaa mahdollisuus, se hakkaa ihan suoraan armotta, tiedät sä, niinku paloiksi. Nopeus, se on kato 6 kättä, itellä 2 tekee hirveätä vahinkoa nopeasti. Niin yhtä saa herpaantaa, yhtä saa lähteä ryntäämään. Siis muumiolla. Tietyllähän munhan pitää rynnätä totta kai. Nopeilla kavereilla on muuta ja väistä joka paikkaa. Niinku Muhammed Ali teki tuolla Sting Lankka, Bia, Luottaka Battleline, niinku pistää niinku mehiläinen, mikä tää on tää? Perhonen. No nyt on superkompo, täällä liikkuu. Täällä pitää varmaan. Oho, no nyt on sen superin sisään, se oli hyvä. Eli kannattaa tuhlata. No niin, tää hyvin, headlock pitää hyvin damakea. Nyt on sulta ristinöintitilanne. Huhhuh. Headlockin vaikeustakin mun mielestä vähän riippuu minkälainen käsi se sattuu olemaan. Mielestäni vasarakäsi on pahi. Mun mielestä vähän on tietysti väärät kyllä. Itelle pahi on vasarakäsi kyllä ehdottaa. Ne ei pysty lyömään niin läpi. Kouheita isomme. Huh, se oikein hohtaa. Ja hohtaa punaisen. Nyt hyvä, kun sain pysäyttää sen superi, mikä teki se 4-7, paljonko se nyt tekikään. Superi, se peli tehokkaan superi, tuo headlockin tulipallo. Toi osumalla lailla. No niin, heittäminen rikki. Koneessa tiedät, se tietää sen, että jos tapeskaan mä blokkaan, se yrittää heittoa. No niin, superi, idio, bada. Hyvin on taita. Mä otan, niin mä luulen täksi niin taktiikkaa, että mä blokkailen. Tässä ei ole mitään aikaraa. Blokkailen suojaa, lyö vastaan, pikkuinen nakella se energia. On tästä superi, että pääsee vetää se oikein kunnolla. Impaa energiaa. Ja tästä tuli ihan tikatiukkana, kun energia on justiin saatu osumaan. Herra armosta aamen. No niin, final round. No niin, se on superi, että alussa tämä on paha tilanne. Osuin päähän. Hyvä. Headlock on kyllä hyvä vasta. Ei, ei, ilkeä vahinko. Kädet on kovilla. Kädet on kovilla, joka vilkkuu pianotuskolmenta jo. Meni yksi käsi rikki hetkellisesti. Niin on se Rocky Marsonin taktiikka, että Rocky Marson ainoa voittava tämän nykyään raskan saan mestari, niin se hakkas vastustaa jotain käsiä määräiseksi, ja hakkas niitä kädet hakkas määräiseksi, ja tyrmäs vastustaa kädet jääkseksi. Se on niin hyvä outtu, että se vaan hakkas se maailman kompia lyöntejä. Joku pitäisi se maailman kova lyönti, se on vaikea hän sanoa, kun ei ole. No se löynyt mittarin tietysti, sehän on löynyt mittarin onko se 1000 jalkapaunaa, niin mitä se on 1350 joulea, kun se on? Vai mitä se on? Noinen mittari. No, lehtis kannattaa se tutkimus itsellä. Mä kannattaa sen nettiin, mutta se on aika hurja kanuna. No vastaan on tilanne, että huh. Rocky Manson hakkas vastustajan kädet jo ja sitten tyrmässä monestikin. No niin 200, toi hyvä heitto. Yhtään kuin Master Mummi heitto toi entisarja. Hirvetä iskoja vaihtuu, huh. No niin, lähimmään ryskääminen. Nyt on KO! Ja se on siinä peli läpi seiskaan. Totta kai tätä editoin tätä videota, että niinku turhia välitaukoja ja höpinöitä ja muita poistoita, että Action Jacksonia totta kai. Nyt tuli pätke. Next, nyt on loppukuvat. Se on siinä. Nyt on loppukrediitit siinä, että kyllä. Loppukuvat jo tulee siinä. Nyt lähtee pää irti. Pää irti, Sub-Zero, mä taitan, että muuta kuin ykkösen pää irti. Ja Johnny Cage löi pää irti kakkosessa. Noniin, minä lähti. Tässä on nyt hyvä, kun mä sain sen pätken. Mitä mä sain montakin pätkeä, mutta nyt on sen pätkeä opetanut seiskalla läpi.
Arsi on tosi hyvä peli, että kannattaa ostaa Switch. Monethan tykkää niin, niin sanottuista niin pelejä, Arsiin, niin Vitsiin myyään, Vitsiä myyään tuolla Zeldaa, Breath of the Wildilla ja Norman Odysseylla, ja nehän on tosi niin kuin AA, 3A pelejä, nehän on niin kuin Nintendo niitä pääpelejä, niin mitä tuolle Switchille on tullut. Mutta kyllä mä sanon, että Arsi on tosi hyvä, että jos tykkää tämmöisestä, niin Arsi on ihan kuningaspeli. Mullakin, kun mä en hirvittävän kauan, että se pystyy pelaamaan kerralla, mutta siinä on mun tulokset, että Armsia pystyy hirvittävän kauan pelaamaan niissä kaikista, niin se on hyvä, niin Armsia on semmoinen, että voi pelaa niin lyhyissä otteissa, ei yksi matsi kauaa kestä. Voi pelaa, niin netissä voi pelata netti, mä tykkään pelaa ihmisiä vastaankin ja nettipelejä. Mutta Armsia on vähän semmoinen ennätystyylinen peli, että se on niin kuin, kun Super Mario Odyssey ja toi Zelda Breath of the Wild, se on se seikkailupeli, niin se kun pelataan yksin peliä, tai voihan se Mario ottaa kaksi, niin se on avustaja, se hattu pelaa, mutta kumminkin käytännössä yksin peli, tai kooppi. Niin niin on sellaisia seikkailupeliä, että siinä vedetään niin kuin, tai sellaisia. Ja mun käsi sellaisia ei ole monin peli, aika muu, mitä se on, nyt aivan tuli sitä, mutta sellaisia, se on siinä seikkailupeliä, niin vaatii valtavasti aikaa, että se pääsee läpi, mutta tämä voi pelata niin lyhyissä rykäisyissä. Tämä on hyvä. Mäkin olen ollut kova Mario-mies, mutta kun ne vei niin paljon aikaa, niin on mukaan pelata tosi armissa. Tosiaan kun nettipelät toisaan vastaan maailmanrankkiin, että hauska. Tosiaan maailmanrankkiin saa kyllä parantaa sen, että näkisi niin piste, niin sieltä, missä on niin maailmanrankkingissä. Niin tosiaan, että niin nettisivuilta kun näkee tosiaan top 200, niin se pystyisi teknisesti helposti toteuttamaan. Haluaisi laittaa se kyllä tähän peliin. Heittoa. Näkyy tykitystä. Tässä on tunnenkohan ketään noista. En tiedä ketään noita nimeä. Mitsi on kyllä hyvä Nintendo. Mitsi on niinku tähän mennessä niinku, ainakin jossakin vaiheessa oli nopeiten myynyt Nintendo. Niinku siis aikaan suhteutettais vitsi. Mä katsotaan, että on Nintendo myy ihan hulluna, ja sitten Wiihan myy kaikista niitä. Wiihan myy mitä yli 40 miljoonaa tai jotain. Reilusti. Wiihan oli kaikki aika niinku silleen niinku menestynein Nintendo. Wii. 40 miljoonaa myy. Vai miten paljon, en muista miten paljon se myy. Mutta totta kai vaan onko historiallisesti merkittävin Nintendo, vaan tavallinen Nintendo. NES, se myy ihan hulluna tää. Ja sitten se mullisti pelaamista ja muuta. Kova laite. Wii oli. Mutta kyllä Wiikin mullisti, siinä on toinen liiketunnus. Niin Armsissa on muuten se hyvä muuten pojat ja tytöt miettä naiset, että Armsia voi pelata sekä näppäimellä niin kuin mä pelaan, koska en mä niin jaksaisi huitoa noin hulluna. Niin, tai sitä voi itse huitoa nyrkillä liikuttaa ja väistää niin tuolla käsillä liikkeellä. Ja tykkää pelää kaksi joikolia vai mitä on niitä kapuloita yhteen ja sitten pelataan sormina. Niin, silloin mä tykkään veivata. Se on tosi hauskaa on siellä pelata. Että kyllä, jos haluaa liikuntaa, niin tässä voi kyllä huitoa ihan hulluna, että se on hyvä. Huito. Hei, miksi mä oon nähnyt? Niin toi kenttä on ilmeisesti uusi kenttä jo. On tullut tähän vitoseen. Tuossa näet, että tuossa oli vitosversion kenttä. Ja tää oli vitosella vedetty läpi, tää aloitettu nelosella, nyt vitosella läpi, nyt se näytti vitosversion kenttä, mutta vikapumoksella ei tullut muuta, mutta tää akkaamaan tuli Max Brassi, ja siitä tehty headlocki, eikä sitä akkaamaan koin niin seiskalla läpi. Kyllä siinä näette. Just tää niinku versioiden, niinku yksi versio siitä toisesta, niin silloin ei tuu sitä sitä, kyllä, tää niinku sekoitus eri versio, tää on mielenkiintoinen. Varmaan ainutlaatuinen näpipelo vielä netissä, kun molempien yhden versioon aloitettu, toisen lopetettu, vikapumoksella vaihtunut, mutta ei vaihtunut. Se on aika hyvin. Huhu. Max Brass. Kyllä. Erittäin hauska peli tää. Tervetuloa katsomaan lisääkin mun pelivideoita ja muita videoita. Nauttikaa kyydistä tätä suomalaista armsipelota, mikä ei tää kovin yleistä olla netissä. Varsinkaan 7-tasolla. Itteeni sen enempää kehumatta, että herra armosta olen mitä olen, niin pääsin 7 läpi. Se oli hyvä tää. Ja vielä siihen loppuun, katsotaan kohta, kun loppukoteksi tulee, niin mä oon niinku puhunut, että se on niinku tididididididi, musta on hyvä selostaa, että se on blululululul, höpitsee. Kohta tulee muuten tuonne sen pätket, mitä tuli, ja sitten vielä loppuun pitää rykästä se peliaika, mikä on jotain yli 10 tuntia, se näytä tarkasti. Annossa on hyvä peli, kyllä suosittelen kaikille tappelopelien ystäville, tappelopelifaneille. Ja hyvä haaste kyllä, että vaikka mode on silleen rajoitusta, että kyllä sisältöön liittyy, jos tykkää kilpapelaamista niin toiseen vastaan tai se tehdä ennätyksiä tai jotain. Näistä hauska yksin peli. No niin, 350 erää vedetty. 400 erää vedetty. Niin 7 erää vedetty läpi. Että vielä sokerina pohjana. Moro!